kolmonen hihahtaa noin auki. Hihahtaa auki, mutta tevättää nuppiin. Ja ideahan tässä oluen tekemisessä, jos palataan vähän taaksepäin, oli sellainen, että tehdään niin kuin, tehdään olut, joka ikään kuin on humalaton olut, eikö se aika hyvä? Joo, se kuulostaa. Se kuulostaa hyvä. Kaikki on hop-hedeillä ainakin toi. Niin. Tai olut ilman humalaa. Niin. Millä se? Niin joo, se on Suomen valtio tukee niin. Tätä hanketta. No niin, nimenomaan. Joo, eli ideana oli sellainen, että tehtäisiin meille miehille meidän hormonitoimintaa tukeva olut, eli humala kasvina on sellainen, mikä tukee sitten taas estrogeenin tuotantoa, eli naishormonituotantoa kehossa. Ja vähän tällä kieli ja vähän enemmänkin kieli poskesta tehtäisiin semmoinen olut, missä ei olisi humalaa. Ja sitten sen sijaan käytettäisiin niin kuin sitä männyn siitepölyä, mikä on luonnon ehkä vahvin testosteronin lähde. Sitten täällä on nokkosta, ruusujuurta, maitohorsmaa. No maitohorsmalle ei siihen hormonitoimintaan tietääkseni ole minkään merkitys, mutta nokkonen ja tuo ruusujuuri on sitten taas sellaisia, että niillä sen sijaan sitten on. Ykkösversiossa ei ollut lainkaan näitä mausteita, siinä oli pelkästään tää pakuri. Sitten me tehtiin niinku pakuri tee keitettiin mihin tää olut on tehty. Eli käytännössä niinku pakuri on kaikissa. Männyn siitepöly on kaikissa. Ykkösessä oli ananasta. Kakkosessa oli maitohorsmaa nokkosta ja ruusujuurta vähän vähemmän ja sitten tää versio 3 on semmonen missä on tuplamäärä mausteita. Ja kaikissa tosiaan keitoaikana ne orange peel, eli appelsiinin kuorta ja katajan marjaa pikkasen pistetty. Ihan vitbieri, siis hyvin perinteisen vitbieri jonkun reseptin kautta. Otas tuoksu. Mitä nyt on? Kyllä nyt on paremmat tuoksu. Nyt on selvästi enemmän vähän jotenkin ehkä hiukan sellaista siis mentholimainen semmonen lääkemausteja. Mut silti vitbieri mä en ole. Jälkimaus on hiukan semmoista. Joo, tämä mausteus on semmoista. Joo. Mut mä sanoisin, hei nyt vielä, että kyllä mä sanoisin, että tää on parempi kuin se edellinen. Mun mielestä mitä mä kooklettelin niitä määriä, mitä mausteet, ne oli jenkkifoorumeja. Koitin vakoilla niitä mausten määriä, niin tää oli jo mitä tähän pistettiin, niin vähän sitä over the top meininkiä. Mut ihan oikeas olet samaa sanoa. Pitäisikö niinku... Kyllä mä sanoin, että tää niinku puolitoskertaisen voisi hyvinkin laittaa. Et meneekö se kaksinkertainen sit överiksi jo? Se voi mennä. Mut tuoksus se tulee niinku tosi hienosti. Se on miellyttävä tuoksu. Mä en tiedä mikä sen äsken... Ja uniikki tuoksu. Joo, uniikki tuoksu. Mä en tiedä mikä sen äsken se oli, mutta... Niin kuin mä sanoin, että se tuoksuu vähän, niin. Vähän jopa sen epämiellyttävä vivahde, niin täällä ei ole lainkaan sellaista. Mikä on kuitenkin jokseenkin jännää, että samoin yrteen menty. Ja samaa mäskäyksellä kaikki jaettiin niin, vaan sitten 3 pönttöä ja mausteet sitten. Ja tää väri on... Mä tykkään, tää on niin nasta tää väri. Tää on kaunis väri. Ja tää on jännä. Mä odotin, että kun siinä käytetään sitä pakuriteetä, että tää olisi ihan tumma. Niin. Sehän olikin paljon tummempi se, mitä siellä pöntössä oli. Joo. Mut sit kun otin niin mä otin jouvo silloin, kun ne ananakset lisättiin, niin otettiin näytteet. Ja silloin kaadettiin lasiin kaikki pieni osa, niin katsottiin. Tää on ihan eri väri. Ihan eri väri, joo. Mitä silloin on tapahtunut sille värille? En tiedä, pystyn hiiva syömään. Niin. Pakurin värin pois. Jaha. Ihan se on tuli ja makkarat ja joo. Johnny Cashoi ja kaikki versiot testattu ja niin. Todettu, että ihan mieletön. Aivan. Ei, mun mielestä... Tää vastaa jotenkin niin odotuksiin. Joo, ehkä joo.
jos tähän yhden kolmasosan vetäisi tuota ananasjoukkoa. Ja... Niin. Yrttien määrää sitten vähän lisää. Kaipaa tää sitten tuota ananasta kuitenkaan. Niin. Sanotaan, että tää kolmas versio niin tota... Ei välttämättä. Niin. Tää mistä tuuli ennen maistamista, että tää on kaikista karmeet myrkkyä, kun mausteet on niin paljon. On... Ei suinkaan. Ei. Pitäisiköhän kilauttaa niinku sen? No kilautetaan. Ei mennyt panohommat ihan tähän. Tero ensimmäinen kotiout ja heti onnistui. Mä koitin hiukan päät kattoo sitä rouhukyä. Niin, ja mä en saa vaan hengiveltä sanoa, että mitä mä nyt... Eikö mä nyt pessyn vähän pönttöön ja muuten... Kyllä sä mittasit raakaan. Eihän mä tehnyt oikeastaan yhtään mitään, kun mä katsoin vähän pönttöön ja muuten mä jouduin olemaan seuraavassa 10 metrin päässä, mitä tapahtuu. Joo. Yhteisestä lapsesta tuli kaunis. Lähtökohdat huomioon ottaen. Joo.